And today is family worship. Ja tänään on sapatti. And we will try to involve as much as we can our children. Ja me pyritään nyt sitten tuomaan meidän seurakunnan lapsia erityisesti esille. I have asked Leila and she gave already this kind of papers to the children. Mä oon pyytänyt Leilaa jo antamaan tällaiset paperit niille lapsille. And now I will give you some instructions what to do with them. Ja nyt mä annan teille vähän ohjeita, että mitä teidän pitää niillä lapuilla tehdä. You see, this looks like a portrait. Huomaatte, että tuo näyttää vähän tuommoiselta niin kuin taulun kehyksiltä. And then we usually in portraits we put pictures here, Ja yleensä me laitetaan jonkinlaisia kuvia sinne kehysten sisälle. And I'm sure at home you have your family portrait somewhere. Ja ihan varmasti teillä kotona saattaa olla jonkinlainen perhekuva. And this is what I'm going to ask for you to do. Ja tänään mä haluaisin just tehdä sellaisen perhekuvan. Make your family portrait. Tehkää semmoinen perhekuva. But don't take photos with your mobile phones. Mutta älkää ottako kuvia teidän puhelimilla. Draw it with a pen. Vaan sen sijaan piirrätte sen ihan kynällä. And draw everybody who is in your household. Ja piirrätte kaikki, ketä on teidän perheeseen kuuluvia. All the family members. Kaikki perheenjäsenet. Parents, family, mom, dad, siblings. Vanhemmat, isä ja äiti, sisarukset. Even if you are angry with your siblings, still put them in the family. They're still family. Vaikka olisitte vaikka vähän riidoissa teidän sisarusten kanssa, niin ne on silti teidän perheenjäseniä. Piirtäkää nekin sinne. And you may have also a pet. Ja ehkä teillä saattaa olla jonkinlainen lemmikki kotona. If you have a dog or a cat, you can put them in the family portrait. Jos teillä on koira tai kissa vaikka kotona, niin senkin voitte piirtää sinne teidän perhepotrettiin. Try to put them inside here. Koittakaa laittaa ne sinne kehysten sisälle. And use only this side of the paper. Ja käyttäkää vain ja ainoastaan tätä puolta siitä paperista. Later on, I will give you instructions what to do with the other side. Ja sitten myöhemmin niin annetaan ohjeet siihen, että mitä te saatte piirtää sinne toiselle puolelle. Okay. I am sure we have here some Leonardo da Vinci's, some Monet or some Picasso's in the making. Mä oon ihan varma, että täällä on tulevaisuuden Leonardo da Vinciä ja Moneta ja Picassoja tuloillaan. And I am sure that some great works of art will be made today. Ja ihan varmasti sellaisia hienoja taideteoksia tullaan tekemään tänään. And perhaps we will put them in the back of the church. Ja voisi olla ehkä kiva, että voidaan vaikka laittaa ne sitten lopuksi vaikka tonne meidän kirkon takaosaan. All right. So let's go to remember, I'm going to give you further instructions later. Ja myöhemmin mä annan sitten vielä lisää ohjeita, joten kuunnelkaa tarkkaan. We said today that we will speak about family. Joten mä puhuin jo aikaisemmin, että tänään puhutaan vähän perheestä. And when we think of the word family, our minds often go to our homes where there are people there who are related by blood and marriage. Ja kun me puhutaan perheestä, niin meidän ajatukset hyvin helposti menee sinne perhekeskeisyyteen ja niihin ihmisiin, kenen me ollaan sukua vaikka veriyhteyden kautta. And this is right, this is true. Ja näinhän se on ihan totta. Our earthly families are the foundational unit of society. Meidän tällaiset maalliset perheet on se perusta niin kuin meidän tämmöisessä maallisessa yhteiskunnassa. The family is the first school of love and responsibility. Perhe on meidän ensimmäinen koulu rakkaudesta ja vastuusta. It is a place where we learn life's most important lessons. Ja se on paikka, missä me opitaan elämän tärkeimpiä läksyjä. But the Bible represents us an even larger picture, a more profound idea for the family. Mutta Raamattu oikeastaan kuvaa kuitenkin vielä suuremman kuvan perheestä ja semmoisen vakaamman kuvan. It speaks of a spiritual family, a household of faith. Se puhuu tällaisesta hengellisestä perheestä, uskon kodista. And this is not some abstract idea. Ja tämä ei ole mikään tämmöinen abstrakti ajatus oikeastaan. It's a living reality that has been established by God's grace. Se on ihan elävä todellisuus, jonka Jumalan armo on perustanut meidän And the Apostle Paul speaks of this term in Galatians 6:10, our scripture reading. Ja Paavali puhuu Galattalaiskirjassa luvussa 6 jakeessa 10 juuri tästä asiasta. And I'll read the text again. Ja luen sen kyseisen paikan tästä uudelleen. So then, as we have opportunity, let us do good to everyone,
especially to those who are of the household of faith. Niin kauan kuin meillä siis on vielä aikaa, tehkäämme hyvää kaikille, varsinkin uskon ystäville. I noticed, I went back and I read the Finnish text also. Mä huomasin ja oikeastaan menin takaisin vielä tähän suomenkieliseen And in the tekstiin. Finnish text, the couple of translations that I checked, they didn't have the word household in there. Did it? Ja niissä teksteissä, mitä luin, niin siellä ei ollut sitä tavallaan perhekunta-termiä niissä suomalaisissa It käännöksissä. speaks of but the Greek text does have it. Mutta kreikkalaisessa tekstissä taas on. The Greek text speaks of the ikius tis pistis. Kreikkalainen puhuu termistä ikius pistis. And if you are familiar with the word ikius, it's the same word. From this word is also the word ikos. You know the oikos house that we Yes, have. It's the same thing. It's the same word. Ja jos olette tuttavallisia tämän kyseisen termin kautta, niin se pohjautuu siis tästä sanasta ikos tai oikos, mikä muun muassa Helsingissä meillä löytyy. What I am trying to say is that while our earthly connections, our family connections are very important, Ja se mitä yritän sanoa on se, että vaikkakin meidän nämä tämmöiset maalliset perheyhteydet on hyvin tärkeitä, they are our primary identity. se on se meidän niin kuin primäärinen identiteetti täällä, But our most fundamental belonging is not found in this earthly household. mutta meidän tämmöisiin perustavanluotoisin identiteetti ei kuitenkaan löydy sieltä, vaan se löytyy sieltä maallisesta perheestä. It is found in the divine family, built on the shared faith that we have in Christ. Vaan se löytyy siitä hengellisestä perheyhteydestä, joka yhdessä rakennetaan Kristuksen perustalle. And this morning I want to explore what it means to belong to a family of faith. Ja tänään mä haluaisin lähteä pohtimaan sitä, että mitä se tarkoittaa, että saa kuulua Jumalan hengen perheeseen. You see, our earthly families are bonded by shared identity, shared memories, shared genetics. Nämä meidän tämmöiset maalliset perheyhteydet, niin ne perustuu kuitenkin tämmöisiin jaettuihin kokemuksiin ja elämään ja genetiikkaan. We share the same family name usually, Me yleensä jaetaan myös sama sukunimi the same family tree. ja se sama sukupuu. And often there are physical resemblances Ja between brothers and sisters. Ja useimmiten me vähän muistutetaankin toinen toisiaan. Sisarukset saattaa muistuttaa toisiaan. But the household of faith, our church family, Mutta tämä meidän hengellinen perhe, tämä kirkkoperhe, is bonded by something even deeper. ovat yhteydessä toisensa jollain paljon syvemmällä. It's something that transcends these natural ties that we have. Se on jotain sellaista, mikä ylittää kaikki nämä tämmöiset luonnolliset yhteydet, mitä meillä on. We have a shared identity in Christ. Meillä on jaettu identiteetti Kristuksessa. In the book of Romans, Paul says the following. Roomalaiskirjassa Paavali puhuu seuraavaa. In 8:15 he says, the Holy Spirit cries with us, Abba Father, when we speak to the Father. Luvussa 8 ja 15 siellä sanotaan, miten Pyhä Henki huutaa Abba, Isä. And in that cry, as the Holy Spirit calls the Father, Abba Father, that makes us children of God. Ja tuo Pyhän Hengen huuto meissä suhteessa Jumalaan tekee meistä Jumalan lapsia. We are not just granted access to God, we become adopted His children, sons and daughters of His. Me ei vaan päästä sillä tavalla yhteyteen Jumalaan, vaan meidät adoptoidaan Jumalan lapsiksi. But if we are sons and daughters of God, Mutta jos olemme Jumalan poikia ja tyttäriä, that means that we are brothers and sisters to each other. niin se tarkoittaa myös, että me olemme sisaruksia, veljiä ja sisaria toinen toisemme kanssa. And this eternal bond supersedes all human distinctions. Ja tämä kyseinen asema meissä ylittää kaikki tällaiset inhimilliset Think odotukset. for a moment what it means, the following text that Paul also wrote. Miettikää hetki, mitä tarkoittaa se seuraava teksti, kun Paavali kirjoittaa. In Christ there is no longer Jew nor Gentile, neither slave nor free, nor is there male and female. Kristuksessa ei ole enää juutalaista tai pakanaa, ei orjaa tai vapaata,
ei miestä eikä naista. That's from Galatians 3:28. Se löytyy sieltä Galattalaiskirjeen 3. luvusta jakeesta 28. And this new identity obliterates the barriers that humanity has erected for millennia. Ja tämä kyseinen uusi identiteetti murtaa kaikki ne vanhat, joita me ollaan jo pidetty yllä vuosikymmeniä, vuosisatoja. Look to your left, to your right, in front or back. Katsokaa teidän vasemmalle oikealle, eteen ja taakse. And you will see people from different economic class probably. Ja ehkä näette ihmisiä, jotka on ihan erilaisista taloudellisista taustoista. Different political background. Erilaisista poliittisista mielipiteistä. Different cultural heritage. Erilaisesta kulttuurillisesta perimästä. But these people still are member of the same family, the family, eternal family of God. Mutta nämä kaikki ihmiset ovat yhtä lailla silti sitä samaa perhettä, sitä ikuista Jumalan perhettä. And don't rush into the conclusion that you are not related by blood. Älkääkä menkö nyt siihen johtopäätökseen, että te olisitte kaikki samaa sukua veren kautta. Because this family is still blood related. Koska tämä suku on kuitenkin veressä yhteydessä toisiinsa. Because we are united by the blood of Christ. Koska me olemme yhteydessä Kristuksen veren kautta. And this shared identity is a powerful call to unity. Ja tämä jaettu identiteetti on suuri kutsu yhteyteen. It's a divine mandate to love one another with a love that extends beyond our comfort zones. Se on pyhä käsky meille kaikille, joka ylittää meidän kaikki tällaiset mukavuuden haluiset odotukset. Comfort zones. You know, sometimes it's easy to love the good people. Joskus on helppoa rakastaa semmoisia hyviä ihmisiä. Yeah, but what about the difficult ones? Mutta mitä sitten ne kaikki semmoiset hankalat ihmiset? But this is the kind of love that God is asking from Mutta us. tällaiseen rakkauteen Jumala kutsuu meitä And kaikkia. this love turns us into a diverse tapestry of the local of the church, of the global church, I mean to say. Ja tämä kyseinen rakkaus tekee meidät sellaiseksi hienoksi kudokseksi Jumalan rakkaudessa. Yeah, you know, I use the word tapestry. I don't know if you translate it. A tapestry, it's something that it's made of different threads. Mä käytin tässä just tätä kuvakudos tai ryijy-sanaa, koska se on tehty monenlaisista erilaisista langoista. Different colors. Erilaisista väreistä. All of them blend together to make a beautiful picture. Kaikki, Or a beautiful image there. kaikki sidottuna siinä yhteen muodostaakseen jonkun hienon kuvan. What we hold together in common in Christ is much more important than what separates us. Mitä me pidämme yhdessä Kristuksessa on paljon tärkeämpää kuin meidän erilaisuudet. We have an organic unity in this family. Meillä on hyvin sellainen orgaaninen yhteys tässä yhteydessä. Last week in this church, a person from the US visited us here. Ja viime viikolla tässä kirkossa eräs henkilö Amerikasta vieraili meidän kirkossa. And when he went out, I started conversing with him. Ja kun hän lähti ulos, niin mä kuitenkin aloin hänen kanssa keskustelemaan. When he found I was a Greek pastor, he says, "Do you know, I happen to know a Greek Adventist pastor from the US." Ja kun hän kuuli, että mä olin kreikkalainen pastori, niin sitten hän avasi siinä keskustelun, että itse asiassa mä tunnen yhden sellaisen kreikkalaisen pastorin eräästä seurakunnasta. Do you know him? He asked me. Ja sitten hän kysyi, että tunneeko säkin tämän? Well, I knew him only by name, but I knew that my father knew him and had worked with him. No mä tiesin hänet vaan nimeltä, mutta mä tiesin myös, että mun isäni oli työskennellyt hänen kanssaan enemmänkin. And then we started conversing and we found out that we had a common friend in Cyprus. Ja niin me alettiin sitten keskustelemaan ja piankin löytyi, että meillä oli eräs yhteinen ystävä Kyproksella. With whom I'm still in contact. Sellainen henkilö, kehen mä oon vieläkin pitänyt yhteyttä. In fact, last May when I went there, I was happy to see him. Itse asiassa viimeksi toukokuussa, kun kävin siellä, niin oli tosi mukava nähdä myös häntä siellä. Barely 2 minutes had passed and we were speaking like we were childhood friends. Ihan vaan muutama minuutti oli mennyt ja tuntui siltä, kun me oltaisiin oltu jo lapsuuden ystäviä aina. But more than that, we were brothers. Mutta enemmän kuin mitään muuta, niin me oltiin veljiä. To truly understand the power of this new identity, we must see it in contrast to the brokenness
of our world. Jotta me voitaisiin todellisuudessa ymmärtää tämä yhteys, niin meidän tulee myös pitää sitä vastakkainasettelua sitä maailman rikkonaisuuden keskellä. You know, humanity constantly builds walls. Katsokaa, tämä yhteiskunta rakentaa jatkuvasti erilaisia muureja. Walls of race. Race. Rodun muureja. Walls of wealth or language or politics. Niin kuin rahan tai politiikan tai muiden asioiden muureja. And these walls of course cause division. Ja sitten nämä muurit tietysti meidän keskellä aiheuttaa eroa toisistaan. And the division creates suspicion. Ja ero sitten toisistaan herättää myös epäilyksiä. And the result of suspicions is conflict. Ja epäilykset monesti sitten tuottaa konfliktia. But in the church there should not be such walls. Mutta seurakunnassa ei tulisi olla tällaisia muureja. The church is a place where the walls are being torn down. Kirkko tulisi olla sellainen paikka, missä ne muurit revitään alas. You know, in the early church, Greeks, Romans, Jews, Gentiles, slaves and masters worship together. Alkuseurakunnassa kaikki kreikkalaiset, roomalaiset, juutalaiset, pakanat, entiset orjat ja heidän mestarinsa, kaikki palvelivat yhdessä Jumalan seurakunnassa. Men and women too. Myös miehet ja naiset. I was so impressed when few years ago I found out that the first extra biblical reference to pastors or church leaders, it was a reference to two women. Olin tosi vaikuttunut, kun ensimmäinen semmoinen lisätodistus Raamatun todenmukaisuudelle oli tuotoksena naisilta erityisesti. That is in the second part in the first part of the second century. Se juontaa alkunsa sieltä ensimmäisestä osasta ensimmäisen vuosisadan alusta. And Pliny and Trajan, the emperor, they are discussing, and Pliny found out two women who were the leaders of one church. Ja Pliny ja sitten keisari siihen aikaan keskustelivat, että ketkä oli nämä kaksi tällaista alkuseurakunnan johtajaa. And it seems that these two women were servant ladies. Ja vaikutti siltä, että nämä kaksi naista olivat tällaisia palvelusnaisia siellä seurakunnassa. Women and slave. There cannot be lower strata in that society. Naiset ja orjat olivat siihen aikaan juuri sitä alinta ja ei niin arvostettua kastia. And it seems that they were leading the church, they were the pastors of the church. Ja he olivat niitä vastuunkantajia ja johtajia niissä alkuseurakunnissa. The church broke down the walls that the society had placed. Niin kirkko repi alas kaikki ne muurit, joita yhteiskunta meidän ympärille rakentaa. We say brother and sister, and we took that from the Bible. Me sanotaan veljet ja sisaret, ja me otettiin se Raamatusta. And they didn't call each other brother and sister because they were just polite. Ja he eivät kutsuneet toinen toisiaan veliksi ja sisariksi ihan vaan sen takia, että olisivat kohteliaita. It's because they had realized the profound reality that they shared the same spiritual father. Vaan sen takia, että he olivat kaikki ymmärtäneet sen pohjustavaa laatuisen totuuden, että he jakavat saman hengellisen isän. The bond of Christ is so powerful that it can bridge any earthly divide. Kristuksen sidos meihin on niin vahva, että se voi murtaa kaikki tällaiset maalliset esteet. It can heal the deepest wounds of prejudice. Se voi parantaa ne syvimmät haavat meidän ennakkoluuloista. And unites hearts in a common purpose. Ja yhdistää sydämet sellaiseen yhteiseen tavoitteeseen. And this family is not a club for the perfect. Ja tämä perhe, tämä ei ole millään tavalla tämmöinen niin kuin täydellisten klubi. This family is a hospital for the broken. Tämä perhe on sairaala rikkoontuneille. And we are all bound by the grace that saved us. Ja me olemme kaikki sidottuja siihen armoon, joka meidät kaikki pelastaa. Our earthly families, in all their beauty and their brokenness, nämä meidän maalliset perheet niiden kauneudessa, mutta myös vajavaisuudessa. and let's not
hide from the fact that our earthly families, yes, they have beauty, but they have brokenness also. Eikä piilotella sitä tosiasiaa, että todella sieltä löytyy sitä kauneutta ja rikkonaisuutta. But those family are a profound way for us to experience and learn the truth of the spiritual family. Ne on kuitenkin hyviä pohjustuksia, semmoisia varmisteita sille, että me voimme oppia tähän hengelliseen perheyteen. I find that the earthly reflects the heavenly and the heavenly the earthly family. Ja jollain tavalla tämä maallinen perhe heijastaa sitä taivaallista perhettä ja vastavuoroisesti taivaallinen perhe sitä maallista perhettä. And I have to stop for a second to check how our young people are doing, the young artists. Ja nyt on hyvä aika pysähtyä vähän katselemaan, että mitäs nämä meidän lapset nyt pärjää, mitä meidän nuoret taiteilijat. Oh, I see some beautifully colorful families there. Mä näen hienosti väritettyjä tällaisia perhepotretteja. I'll have to observe. Very nice, very nice. Later I'll have to observe them. Myöhemmin mä katson niitä vielä tarkemmin. I am especially interested in your penmanship and in the way that you have used your shades and the colors. Very good. Mä oon erityisen kiinnostunut siihen, että miten te olette sitä kynänne siellä käyttäneet, mitä värejä olette valinnut. Now you can turn around that page. Ja nyt te voitte sitten puolestaan kääntää sen paperin ympäri. And I would like you to do the portrait on the other side, yes? Ja nyt mä haluaisin, että piirrätte sinne sellaisen potretin. The portrait of your church family. Sellaisen potretin, missä on teidän niin kuin seurakuntaperheenne. All right. Who are you going to put in there? Keitä te laitatte sinne teidän seurakuntaperheeseen? Church family, yeah? Yes. Seurakuntaperhe. If I were you, I would certainly put the beautiful ukulele band that we had. Jos mä olisin te, niin mä varmaan piirtäisin ainakin tämän upean ukulele-yhtyeen, mikä täällä on ollut. Perhaps the person who greeted us when we came to church. Ehkä sen henkilön, joka tervehti teitä silloin, kun te tulitte tänne kirkkoon. The people that they are sitting next door to you. Tai ehkä sen henkilön, joka istuu just tällä hetkellä teidän vieressä. Oh, I'm sure that the second painting will be even better than the first one. Mä oon ihan varma, että tämä toinen portretti tulee olemaan ehkä jopa vielä parempi kuin se ensimmäinen. Let's go back to the sermon. No mennäänpä takaisin sitten saarnaan. Now, God in His wisdom, He designed the family unit to be a living, breathing parable of His relationship with us. Joten Jumala siinä siis omassa viisaudessaan suunnitteli tämän meidän maallisen perheen sellaiseksi vertaukseksi myös siitä suhteesta häneen. And I use the word parable with a purpose because this is exactly what parable in Greek means. Ja mä käytän tässä nimenomaan tätä sanaa vertaus, koska sitä se juuri kreikaksi tarkoittaa. Parable comes from the word para and voli. Tämä sana vertaus tulee kreikan sanoista para ja voli. Voli is you throw something. Voli tarkoittaa sitä, että heitätte jotain. Para is besides. Ja para on sitten siinä vieressä. So what we have here is we have two parallel concepts. Joten se mitä meillä tässä on siis kaksi tällaista viereistä konseptia. That one elucidates, brings light to the other. Missä toinen niistä konsepteista paljastaa ja valaisee sitä toista vieressä olevaa ajatusta. And one can benefit from the other. Ja toinen voi hyötyä siitä toisesta. And when a parent extends unconditional grace to a child who has made a mistake, ja kun vanhempi osoittaa sellaista niin kuin riippumatonta armoa lastaan kohtaan, joka on tehnyt väärin, they are reflecting the grace of God who forgives us. He ikään kuin heijastavat myös sitä Jumalan rakkautta ja armoa, jota hän osoittaa meitä kohtaan. You know, sometimes parents have to deal with a child who is disobedient. Ja joskushan vanhemmat joutuu käsittelemään sitten lasta, joka on poikkeuksellisen tottelematon. But sometimes, showing grace, we behave towards the child like God behaves towards us. Mutta joskus, kun me kohtaamme heitä armolla, me heijastamme sitä, miten Jumala kohtelee meitä, hänen lapsiaan. When we were young parents in Cyprus, there were loads of people who had all kinds of
advices to give to us about parenting. Silloin kun me olimme perhe Kyproksella, niin oli paljon erilaisia ihmisiä, jotka olivat valmiita antamaan vanhemmuusneuvoja meille. And trust me, the young parents do not really like to be told how they should raise their children. Ja uskokaa, kun mä sanon, että nuoret perheen vanhemmat ei välttämättä halua kuulla sitä, että miten heidän tulisi kasvattaa heidän lapsiaan. But one person once told me that the importance of emulating God and showing grace to our children as a Bible way of teaching them something. Mutta eräs henkilö kerran opetti mulle, että näyttämällä armoa omia lapsiamme kohtaan on erinomainen tapa opettaa heille jotain arvokasta. It was the best lesson of parenting I have ever got. Se oli se yksi parhaista neuvoista vanhemmuudesta, mitä mä oon koskaan itselleni saanut. And you see, in our families, the children depend on the parents for food and sustenance. Ja niin varmasti tiedätte, että omat lapsethan ovat riippuvaisia vanhemmistaan kaikesta siitä, mitä he tarvitsevat ja muun muassa ruuasta. Just as we depend on God for that. Samalla tavalla kuin mekin olemme riippuvaisia Jumalasta ja hänen antamasta ravinnosta. Sometimes in our houses, one spouse sacrifices his or her career for the other person. Joskus perheessä toinen puolisoista saattaa vaikka uhrata oman uransa perheen edestä. And in this way we are mirroring Christ's sacrificial love for the church. Ja tällä tavalla me myös heijastamme sitä Jumalan uhrausta perheensä edestä, jonka hän Kristuksessa antoi itse. Our homes are a training ground for the relationships we have in the church. Meidän kodit on sellainen harjoitusalusta sille suhteelle, mitä me harjoitamme myös täällä kirkossa. In our homes we should learn to serve, be patient, be kind and love without limit. Meidän kodissa meidän tulisi oppia palvelemaan, kasvamaan ja rakastamaan toinen toisiamme ilman mitään rajoitteita. And likewise in the church is the place where our spiritual character is being molded. Ja samanaikaisesti meidän tämmöinen henkinen persoona alkaa muovautua. But the household of faith, our church family, compels us to look beyond our immediate circle. Mutta tämä seurakuntaperhe rohkaisee meitä katsomaan myös sen meidän tämmöisen välittömän ympäristön pitemmälle. It is a call to action challenging us to see our church community as a genuine family. Se on haaste meille, että me nähtäisiin meidän seurakuntayhteys ja ympäröivät ihmiset oikeana perheyhteisönä. A place where we care for each other. Paikkana, missä me välitetään toinen A toisesta. place where we bear each other's burdens. Paikkana, missä me kannetaan toinen toistemme kuormia. And a place where we celebrate together. Ja paikka, missä me juhlitaan yhdessä. The love we cultivate in our homes should not be hoarded or contained within the four walls. Se rakkaus, mitä me saadaan kokea tässä perheyhteydessä, niin sitä ei pitäisi kätkeä sinne neljän seinän sisälle. It should overflow outside our walls. Sen pitäisi ylitsevuotaa meidän muuriemme ylitse. It means perhaps offering a seat at the table for those who are lonely. Se ehkä edellyttää sitä, että me olemme valmiit tarjoamaan paikan meidän pöydästä sellaiselle, joka on yksin. Inviting new members of the congregation, new people who have just come and they seem lost in the church. They don't know what is this place. Kutsumaan ihmisiä yhteyteen, jotka saattaa kokea itsensä muuten olevan hukassa tässä seurakunnassa. Opening our hearts to those who are in need. Ja että avaisimme meidän sydämet kaikille niille, jotka ovat avun tarpeessa. And when we do these things, we do not just perform good deeds. Ja kun me teemme näitä asioita, emme ainoastaan tee vain hyviä tekoja. We are living the reality of our spiritual family. Me eletään sitä meidän hengellisen perheen todellisuutta. The love of the household of faith is a love that actively seeks out the marginalized. Se rakkaus, mikä huokuu tästä meidän perheyhteydestä, on jatkuvasti sellainen, joka etsii niitä, jotka
joutuvat vähemmistöön. It seeks out those who are hurting, those who are strangers. Se etsii niitä, joita sattuu ja jotka ovat outoja tai... Do you remember how Jesus expanded the definition of family? Muistatteko sen hetken, kun Jeesus laajensi vielä tämän perhekäsitteen? His mother came and together with his brothers. Hänen äitinsä tuli yhdessä hänen Jeesuksen veljen And they said, oh, he's mad, just don't listen to him. ja he sanoivat, että se on vaan mies, että älä kuuntele häntä. But Jesus, when he heard that they are looking for him, he looked around and he said, Mutta Jeesus, kun hän kuuli, että häntä etsitään, yes, he said, my mother and my brothers are those who do the will of my Father who is in heaven. Matthew 12:50. Matteuksen 12. ja 50. jakeessa sanotaan, sille jokainen, joka tekee minun taivaallisin isäni tahdon, on minun veljeni ja sisareni ja äitini. Our spiritual kin is not those that we have a biological relationship. Meidän hengellinen kiinnityskohta ei ole vain ne ihmiset, ketkä ovat meille sukua veren kautta. We need to have this outward facing love. Meillä pitää olla tällainen ulossuuntautunut rakkaus. And it is a powerful witness to a world that desperately needs to see a community, a loving community in us. Joka on voimallinen todistus kaikkialle tuonne maailmaan, jonka tarvitsee nähdä semmoinen vahva yhteisö tässä maailman hetkessä. Jesus did not say that the world would know that you are my disciples if you keep the Sabbath. Jeesus ei sanonut, että maailma tietää, että te olette minun opetuslapsiani, jos pidätte sapattia. He didn't say that if you have all these believe in the 28 fundamental beliefs that we have, that they will know that you are my disciple. Hän ei sanonut, että tunnistan teidät opetuslapsikseni, jos pidätte ne kaikki 28 opinkohtaa, joita meillä seurataan. By what they will know that we are his disciples? Vaan mistä hän tunnistaa meidät opetuslapsikseen? By our love. Meidän rakkaudesta. And think of the practical implications. Ja ajatelkaa kaikkia näitä käytännön hyötyjä, mitä me saamme. It may mean that you will offer to help an older person to mow his lawn. Se voi olla, että te voitte omassa rakkaudessanne auttaa jotain vanhempaa leikkaamaan heidän nurmikon. Or simply invite a family with a new baby to eat in your home together with you. Tai ehkä kutsutte jonkun perheen, jolla on uusi lapsi, syömään teidän kotiinne. I have been very reminiscent in my sermon, and I will put another paragraph, and I will say how Kertuli and we were young parents and we lived in Cyprus. Mä oon ollut ehkä vähän tälle joka puolella tämän saarnan kanssa, mutta mä käytän vielä yhtä vertausta siitä, miten minä ja Kerttuli, kun oltiin perheenä Kyproksella. We didn't have any relatives. Meillä ei ollut mitään perhesukulaisia siellä. My family was kilometers, 1,000 kilometers away in Greece. Mun perheeni oli 1000 kilometriä etäisyydellä Kreikassa. And Kertuli is even further in Finland. Ja Kerttulin perhe taas vielä kauempana Suomessa. So there was nobody to help us. Joten ei ollut ketään perheestä, joka olisi voinut auttaa meitä siellä. I still remember how my dear friend, Danish friend, she would offer to take care of our children occasionally. Mutta mä vieläkin muistan, miten meidän yksi tanskalainen ystävä oli valmis pitämään huolta meidän lapsista aina silloin tällöin. So we had some time off together with Kertuli. Joten meillä oli sitten vähän aikaa yhdessä Kerttulin kanssa. You know, it wasn't that we will die without a day together. Eikä se ollut niin kuin mikään sellainen asia, että meidän nyt oli ihan pakko päästä viettämään yhdessä aikaa. But it was a kind, proactive act from her part. Mutta se oli sellainen kiltti ja proaktiivinen teko tämän henkilön puolesta. But like I said, our compassion should not be only to those that we see that they are close by. Mutta meidän myötätunto ei pitäisi olla vaan niitä kohtaan, joita me nähdään tässä ihan välittömässä läheisyydessä. We have to make sure that we create a community where no one is an orphan and no one is alone. Meidän pitää huolta siitä, että meillä on yhteisö, jossa kukaan ei ole orpona ja kukaan ei ole yksin. In Luke 6:32 and 33 Jesus says, asks, I should say, Luukaan 6. luvussa jakeessa 32 ja 33
What a powerful challenge. If you love those who love you, what credit is that to you? Even sinners love those who love them. And if you do good to those who are good to you, what credit is that to you? Even sinners do that. Voimakas haaste meille kaikille. Jos te rakastatte niitä, jotka rakastavat teitä, mitä kiitosta te siitä saatte? Rakastavathan syntisetkin niitä, jotka heitä rakastavat. Ja jos te teette hyvää niille, jotka tekevät hyvää teille, mitä kiitosta te siitä saatte, niinhän syntisetkin tekevät. When we show love to all in the church without expecting anything in return, Kun me näytetään rakkautta kaikille niille meidän perheessä, jotka jo ilman, että odotamme mitään vastineeksi, we transform our church from a collection of like-minded people to a family. me muutamme meidän seurakuntaa joukosta, joka vain ajattelee samalla tavalla, perheen kaltaiseksi. And I would like briefly also to add another idea that the household of faith is not only a present reality, but it is a legacy, an inheritance to be passed to the next generation. Ja mä haluaisin vielä antaa sellaisen yhden ajatuksen, että se ei ole vaan mikään hetkellinen asia, vaan se on sellainen perintö, mikä me annetaan myös seuraaville sukupolville. One of my family's favorite passage is from Deuteronomy 6, verses 6 to 7. Yhden mun perheystävän lempipaikka löytyy sieltä Mooseksen kirjasta luvusta 6. And God there teaches and commands how we should instruct our children. Ja siellä Jumala puhuu, miten meidän tulisi ohjata meidän lapsiaan. Speaking to them when they sit in their houses. Että miten me puhumme heille, kun he istuvat siellä meidän perheemme keskellä. Or when they walk along the road. Tai kun he kulkevat siellä tienposkella. Or when they lie down. Tai kun he makaavat alas. Or when they get up. Tai kun he nousevat ylös. Teaching your houses about God is teaching your children about God, it's a way of living. Se, että opetamme meidän lapsia Jumalasta, on samalla opetamme, miten heidän tulisi elää. It is a command to build a culture of faith. Se on käsky, että me rakennamme sellaista uskon kulttuuria. Not just transfer information. Ei vaan, että siirtäisimme tietoa yhdeltä toiselle. There will be teaching from 8 to 9. Että on nyt opetusta 9–10. And we will teach you about God, children. Ja me opetetaan teille Jumalasta. No, that teaching is going to be throughout the life. Vaan se opetus tulee elämisen kautta. And this is a legacy that it was passed by the parents to the children. Ja tämä on sellainen perintö, mikä on asetettu eteenpäin meidän vanhemmilta lapsilleen. And the same thing should happen in the church. Ja sama asia pitäisi tapahtua myös seurakunnassa. The older, more experienced members, they are supposed to mentor the younger. Nämä seurakunnan pikkasen vanhemmat ja kokeneemmat, heidän tulisi mentoroida niitä nuorempia. They have to share the wisdom and their experiences. Heidän tulisi jakaa sitä viisautta ja heidän kokemuksiaan. But a word of caution to the older folks. Mutta ehkä tämmöinen pieni varoituksen sana teille kaikille vanhemmille. Never assume that you know everything or that the young people cannot teach you anything. Älkää odottako, että tietäisitte kaikkea, tai saatika, että nuoremmat eivät voisivat opettaa teille yhtään mitään. The younger members are called to honor the faith passed down to them. Nuoria kutsutaan kunnioittamaan sitä uskoa, joka annetaan perinnöksi vanhemmilta väestöltä. And carry it with a renewed passion. Ja kantaa sitä sellaisella uudistuneella intohimolla. And I have a word of caution to the youth also. Ja on myös varoituksen sanat myös nuorille. Passion should be your asset. Tämä intohimo pitäisi olla teidän intohimon tai välineenne. If you find yourself more tired than the old and with less energy to contribute, then something is wrong. Jos löydätte itsenne väsyneempinä kuin seurakunnamme vanhimmat, niin ehkä te olette ymmärtänyt jotain väärin. But in this way the household of faith is like a river of life. Mutta tällä tavalla tämä meidän seurakuntaperhe tulee olemaan kuin sellainen elämän puro.
It flows from one era to the next. Se soljuu yhdestä paikasta toiseen. We are not living for today, we are building a legacy also for tomorrow. Me emme ainoastaan elä vain tätä päivää varten, vaan me myös rakennamme perintöä tuleville sukupolville. And this is the thing that frustrates me or worries me the most in our churches. Ja tämä on ehkä se yksi asia, mikä huolestuttaa minua eniten meidän seurakunnissa. When I see mostly old people, Kun mä näen pääsääntöisesti vaan vanhempaa väkeä täällä, what is going to happen next? mitä tapahtuu seuraavaksi? Who will carry the torch? Kuka kantaa sitä soihtua? But this is precisely what we can learn from our earthly families. Ja tämä on juuri se, mitä me voimme ehkä oppia myös meidän maallisista perheistä. You know, no family lives forever. Mikään perhe ei elä ikuisesti. My grandparents have passed away. Mun isovanhemmat ovat jo nukkuneet pois. I fear that in few years my parents also will pass away. Mä pelkään, että muutaman vuosien päästä myös mun vanhemmat tulee Their nukkumaan. legacy is left in their children and their grandchildren. Mutta heidän perintönsä on kuitenkin jätetty heidän lapsilleen ja lapsenlapsilleen. And this is the legacy of our church. Ja tämä on myös meidänkin seurakunnan perintö. Our youth, our children, Meidän nuoriso ja meidän lapset, the older folks should be ready to let go. meidän vanhempien tulisi olla valmiit myös päästämään irti. And the young people should be ready to step in. Ja nuorempien olisi oltava valmiit ottamaan vastuuta. Youth, I speak to you, you cannot be children forever, you cannot be youth forever. Teille nuorille mä haluan erityisesti sanoa, että te ette voi olla lapsia loppuun asti. You have to take responsibility. Teidän täytyy ottaa myös vastuuta. Older members, unfortunately, you will not be here forever. Ja It's a vanhemmille, fact of life, I'm not trying to be morbid. Te ette tule olemaan valitettavasti täällä loppuun asti tai ikuisesti, eikä se ole mitään, että sitä tarvitsisi häpeillä. So you should be ready to give the reins to the young people. Joten teidän tulisi olla valmiit myös luopumaan ohjista nuoremmille. The wonderful message of the Bible is that no matter how many cycles the church will pass through, one day all its members, that spiritual household, will be together again. Mutta upea sanoma tietysti Raamatusta voi olla se, että miten monta sukupolvea meneekään tässä seurakuntayhteydessä, niin jonain päivänä me voidaan kaikki olla yhdessä seurakuntapäivänä. And in Revelation chapter 7, that day is portrayed like a wonderful victory parade. Ja siellä ilmestyskirjan 7. luvussa sitä kuvaillaan sellaisena suurena voittokulkueena. And the content of the people who are walking there, they are people from all kinds of races, kindreds, tongues and people. Ja se väki, jota siellä voittokulkuessa kulkee, niin se on moninainen joukko kaikenlaisista erilaisista taustoista. They stand victorious before God's throne. Ja he seisovat voitokkaina Jumalan armoistuimen edessä. Do you like victories? Tykkäättekö te voitoista? There is nothing like the feeling of victory. Ei ole mitään parempaa kuin voiton huuma. Remember how you felt last time that the Finnish ice hockey team won the World Championship. Muistakaa sitä hetkeä, kun mietitte, että miltä tuntui se, kun Suomi voitti viimeiseksi jääkiekossa maailmanmestaruuden. Were you exhilarated or excited? Olitteko innoissanne tai hyvillänne? And this is the kind of feeling that it is described in Revelation 7. Ja tällaiseen tunteeseen myös kuvaillaan siellä ilmestyskirjan 7. luvussa. Only the victory is not about a sport. Paitsi että voitossa ei ole kyse mistään urheilusta. It is the victory in which the complete family of God, all the redeemed, are united by the Lamb of the Lamb. Vaan kyseessä on voittojuhla siitä, että kaikki ne ihmiset, jotka ovat Kristuksessa pelastettuja, tuodaan yhteisen seurakuntaperheen keskelle. In that moment, all the pain and brokenness of our earthly families will be healed. Siinä kohtaa kaikki meidän maallisen perheen rikkonaisuudet ja vajaavaisuudet tulee parannetuksi. All the strained relationships will be restored. Kaikki sellaiset vioittuneet suhteet niin tulee korjatuksi. And all the loneliness will be gone. Ja kaikki yksinäisyys on poissa. The love we imperfectly practice here on earth
will be perfected in the presence of perfect love. Se rakkaus, mitä täällä vajavaisina harjoitamme, tulee olemaan kerran täydellistä taivaassa. And this is what we look forward to. Ja tähän me kiinnitämme katseemme tulevaisuuteen. And I want to leave you with a calling to actively become members of that family, the family of God. Ja mä haluan erityisesti jättää teidät vielä sellaiseen kutsumukseen, että voimme aktiivisesti elää seurakuntaperhettä todeksi. Amen. Amen.